Arvoisa rouva ministeri, rakkaat opiskelijatoverit, kunnitut kutsuvieraat sekä muu juhlayleisö. 3,5 vuotta on aika pitkä aika ihmisen elämässä. Se on se aika, jonka itse olen viettänyt Kajaanin ammattikorkeakoulussa. Näiden opintovuosien aikana me nyt valmistuvat olemme kokeneet monia ilon ja surun hetkiä. Olemme muodostaneet pysyviä ystävyyssuhteita sekä hyväilleet vanhoja tuttavuuksia. Olemme tainneet joitain perinteitäkin päässeet tavoittamaan. Kuumakkanin tapahtuma meidän opintomme ajalta lienee Kajaanin ammattikorkeakoulun valinta Suomen parhaaksi ammattikorkeakouluksi. Varmastikin meillä opiskelijoilla on ollut oma roolimme tämän saavutuksen aikaansaannissa. Ja uskon, että sama laadukas linja tulee jatkumaan myös tulevaisuudessa. Kuten monille muille, myös minulle, nämä vuodet ovat olleet kasvamisen ja oppimisen aikaa. Vertaiskulkuroinnin ja monen muun opiskelija-aktiivisuuden kautta olen päässyt kokemaan lukuisia onnistumisen hetkiä ja myös joitain karvaita tappioita. Nämä ovat kuitenkin olleet oleellisia tällä opintiellä, jota korkeakouluksi kutsutaan. Varsinkin onnistumiset ovat opettaneet, että meille suomalaisille on luonteenomaista sellainen ylenmaallinen vaatimattomuus. Emme oikein koskaan saa korostaa omia saavutuksiamme. Valmistuville kansaopiskelijoille tahdon sanoa, että ei sorruta tänään tähän meidän perisyntiimme, vaan muistetaan, että olemme nähneet suunnattomasti vaivaa päästäksemme tähän pisteeseen. Me olemme ansainneet tämän tilaisuuden juhlistaa työmme tuloksia, joten nautikaamme tästä täysin rinnoin. Tänään on meidän päivämme. Kaikkien valmistujien puolesta tahdon osoittaa syvän kiitoksen Kajaanin ammattikorkeakoulun opetus- ja tukihenkilöstölle. Te olette toiminnallanne ja asenteillanne mahdollistaneet meille hyvät puitteet saada laadukasta korkeakouluopetusta. Lisäksi tahdon henkilökohtaisesti osoittaa syvän kiitoksen Kajaanin ammattikorkeakoulun opiskelijoiden Takamon suuntaan. Väsymätön työskentelynne oppilaitoksemme opiskelijoiden edunvalvojana sekä ensiluokkainen vertaiskulttuuritoimintanne osaltaan mahdollistavat sujuvan ja viihtyisen opiskelun korkeakoulun alusta loppuun. Kiitos, että olen saanut olla mukana toiminnassanne. Toivottavasti olen pystynyt antamaan teille takaisin edes hiukan sitä, mitä olen teiltä saanut. Meidän opintomme ovat nyt lopussa, mutta kuten kaikki loput, tämä on myös uusi alku. Monet meistä lähtevät suoraan työelämään ja näin pääsemään takaisin tälle yhteiskunnalle, joka on mahdollistettu nämä opintomme. Puhunkin varmasti kaikkien nyt valmistumien puolesta, kun sanon, että te tulette vielä kuulemaan meistä. Dear graduating students and other honored guests, these years we have spent studying have shown us the way we are going to live our lives. We have learned many things, both in school and outside. And now has come time for us to put those skills to use as we move from here to the work life. I hope that during the years to come, we will always remember this time we spent studying Kajaanin University of Applied Sciences. I wish that today all of you remember the hard work we have put to reaching this goal, and keep in mind and remember that we have earned this graduation ceremony. Let us enjoy this moment, for today is our day. Let us now move forward from here with our heads high and prepare to face the trials daylight will bring us in the future. The whole wide world is ahead waiting for us. Itseni ja kaikkien valmistujien puolesta toivotan teille kaikille hyvää ja rauhallista joulun aikaa. I wish peaceful and Merry Christmas to you all.